työpäivä pulkassa ja tässä nyt ratikassa menossa kamppiin ja siitä metrolla kotiin pakkaamaan. Kello on vähän yli 4 ja vähän oikeasti edelleen kokonainen eläintarha vatsassa, koska huomenna tähän aikaan pitäisi olla jo Euroopan eteläkärjessä, mahdollisesti jo purjeveneessä. Eli aika nopeata toimintaa tämä siirtyminen Helsingin keskustasta Välimerelle purjehtimaan. Mun ennätys näissä seikkailuissa on ollut liikkua saman vuorokauden aikana potkulaudalla, metrolla, junalla, bussilla, taksilla ja purjeveneellä. Et katsotaan, miten monta vekotinta tähän vuorokauteen mahtuu. Ainakin lentokone ja varmastikin bussi, ehkä taksia ja potkulautaa. No niin, laitetaanpa aamulla sitten viestiä tuolta lentokentältä tunnelmista.